Voipion uusioperhe asuu Lohjalla. Isä Jasu on ammatiltaan ambulanssikuski. Perheen äiti Heidi on ammatiltaan sairaanhoitaja. Yleensä pidetään aika kova kuri siitä kohtaa. Jos nähdään, että tehdään jotain luvatonta, niin ääni on varmasti kova. Perheen äidillä Heidillä on edellisestä avioliitosta 4 rämäpäistä lasta, jotka eivät oikein tahdo kunnioittaa vanhempiaan. Talon säännöt on se, että kaikki korjaa jälkensä. Ei ole ollut. Niin, tästä ollaan poikettu muutaman kerran. Äiti ei ole hotellisiivooja. Lautaset viedään paikalleen. Joskus. Niin joskus. Näillä mennään. Dudsonien tehtävänä on saada Voipion perheen vanhemmille Jasulle ja Heidille enemmän kunnioitusta rämäpäisten lastensa silmissä. Moi Dudsonit, tähän uusioperheeseen mahtuu vielä. Tervetuloa! Deltarima valmis. Valmis. Alvin purkka. Kohde tarkennettu. Reitti valmis, reitti selvä. Jätkät, nyt mennään. Hurraa! Väki ulos! Me tultiin pelastaa teidät, ei hätää! Kaikki ulos talosta! Voipiot, Nurmikolla olette turvassa! Kaikki ulos! Tänne Nurmikolle! Kaikki Nurmikolle! Ja maihin! Päät alas! Suojatkaa itsenne! Ja sisälle! Lähtee! Hei! Hyvä! Hyvä siellä! Otka vihollisia! Heti miestä pihalle! Pää pidä pää alalla! Sinne niin Nurmikolle! Nurmikolle alas! Maihin! Täällä on tyhjää! Takapiha varmistettu! Tehdään valmis pihalle! Pihalle! Hei! Täältä annettiin loput. Ei hätää. Dudsonin erikoisryhmä on täällä. Oikein hyvää huomenta. Lähtikää meidän mukaan. Päästään tonne turva-alueelle Nurmikolle. Ampala on katettu. Ei muuta kuin menette vaan HP:n perään. Mä turvaan sellustan. Selusta turvattu! Pihamaa tyhjä! Eikä siinä sitten. Hyvää huomenta Voipion perhe. Jarno me menetettiin tossa missiossa, mutta se oli tiedossa kun lähti ja sitten on vaarallinen operaatio. Ilmatukea oli tarkoitus tulla, mutta ne menetettiin kun ruottalaiset vei. Mä ihmettelin suurimmasta, että mitä tapahtui. Mä vaan huomasin, että Dudsonit tulee. Että oli ihan aika hienoa. Aju meinas melkein lähteä. Se on sillä lailla, että Dudsonit tuli taloon. Että ei muuta kuin kiitoksia, että pääsitte meidät tänne vierailulle. Kenen idea oli kutsua meidät tänne? Vaimo totesi, että tämä olisi meidän juttu ja mä sitten menin nettiin ja kirjoittelin vapaalla kädellä pari riviä sinne. Lapsethan on yrittänyt pyytää monta vuotta, että mentäisiin Dudsonille kylään tai Dudsonit tulisi meille kylään. Koska pojat sai tietää? Kyllähän niille kerrottiin silloin. Katoa! Toinen koputus, että no mitä nyt? Saa ainakin semmoisen opetuksen, että jos jotain oikein kovasti tahtoo, niin se voi vaikka toteutua. Voipion perheen isä Jasu toimii Lohjalla ambulanssikuskina. Paljonko sä oot ajanut sitten ambulanssia, siis onko useamman vuoden? No, 14 vuotta.
15 menossa. Onko sä tavannut sitten emännyksen sillä tavalla, että sä oot koukannut sen autoon kyyttiin vai? Ei nyt ihan sillä tavalla, mutta tuolla sattuu olemaan päivystämässä vääränä päivänä. Sitten olen minä. Mä työskentelen tosissaan sairaanhoitajana, vähän yli 30. Kuinka kauan te ootte ollut yhdessä? Ei, me ollaan oltu yhdessä kuin 3,5 vuotta. No. Just. Nopeita nämä kasvaa nämä teidän lapset. Jasulla ja Heidillä on yhteinen 1-vuotias lapsi nimeltään Viivi. Heidillä on edellisestä avioliitosta 4 muuta lasta. Siiri, Aaro, Aleksi ja Niko. Pyöritättekö te koko tämän kirkon tyttäriä täällä sitten aina vuoroatelle? Joskus. Itse asiassa kyllä. Niko on nyt noin 14, yläasteen 8. luokalla. Niko on meidän 100 lasissa kulkeva. 80 vauhdissa mä heitin ympäri, mä keulisin ympäri. Niko on perheen vanhin ja hurjapäisin lapsi. Tämän vuoksi Jukka päättää testata häntä jääkiekon parissa. Oi! Sormille! Katkaista multa nimettävä. No niin. Ja toinen! Ois kyllä sanoa hei hei hampaille, jos tulee suuhun. Ja Jukka yritti olla sinne maalivahti, mutta no hyvin se koitti, mutta ei se mitään oikein tullut. Aina nyt tulla vielä yksi. Ei mä en oo välttämättä osuksi. Ai! Akilleen kantapää. Ei Kristus! Ja äiti on vähän nössö, mutta Jasu ei niinkään. Jasu tekee aika paljon kaikkea. Me kutsuttiin Dudsonit tänne siksi, että saisi vähän vanhemmille respektiä. Ja teiniangstit vähän kuvittelee, että vanhemmat ei ole mitään. Ja mä luulen, että me voidaan todistaa, että se ei ihan näin ole. Dudsonien tehtävänä tässä jaksossa on siis saada vanhemmille enemmän kunnioitusta lastensa silmissä. Mutta ensin heidän on otettava tarkemmin selvää, kuinka hurjapäisiä lapset oikeasti ovat. Täällähän siis alkaa kovaakin kovempi crossiskaba. Pian katsotaan, että kuka täällä niinku määrää täällä kylällä. Kumpi tästä nyt menee lujempaa? No ei ole sillä mitään merkitystä, mä ajan täysin sen. Mutta nämä pojathan ei tiedä, että oikeasti se kisa käydään tuolla kaupan sisällä. Eli mä käyn nyt tekemään sen radan niille. Sillä aikaa kun ne krääsää tässä pihalla. Siis homman nimihän on se, että meillä on nyt rata valmiina. Se on tuolla kaupan sisällä. Elikkä No niin. Siirrytäänpä sitten, lykätään ne pyörät tuohon lähtöasetelmiin. Pyytäisin vaikka tähän näin sellainen vieretystä. Ei kai siinä. Käynnistetään ajoneuvot. Toivottavasti kaikki asiakkaat on sieltä ulkoreunalta pois alta, nimittäin nyt tullaan. Ja silloin kun ruutulippu nousee, niin silloin saa lähteä. Valmiina! Vaikalainen! Todella tiukkaa! Mä oon kyllä siellä kylkikyl ja vessapaperulla läjässä. 21 sekuntia, 41 sadasosat. Ja arvon sammatin asukkaat, nyt kauppahan vapaasti auki. Enää ei rallata, eli voitte tehdä ostoksenne rauhassa. Kiitos. Tää on sellainen asia, joka pitäisi naisille opettaa, että ei siellä kaupassa niin kauan voi mennä. Se on 21 sekuntia, se on kierretty. Ollaan kassalla. Voipion perheen hurjapäisiin lapsiin on nyt tutustuttu. Seuraavaksi Dudsonit ottavat selvää, ovatko perheen vanhemmat niin nössöjä kuin lapset väittävät.
Tehdään pikku ylläri perheen äidille, eli Heidille. Tarjollaan ihan perusmunkkia ja sitten matoja. Eli me nukutaan talossa. Dudsonit ovat muuttaneet 2 päiväksi Lohjalle, Voipion perheeseen. Perheen lapset ovat rämäpäitä, jotka pitävät vanhempiaan nössöinä. Dudsonien tehtävänä on saada perheen vanhemmille enemmän kunnioitusta lasten silmissä. Mä oon kuullut tämmöisen huhun, että pojat on sitä mieltä, tai joku pojista kehtaa olla sitä mieltä, että me ollaan nössöjä. Ei me keritä tehdä mitään semmoista. Joo, ehkä mä sit oon nössö niitten silmissä. Seuraavaksi HP testaa, mistä perheen äiti ja isä on oikeasti tehty. Heidi, pistä jumppavälineet kasaan ja lähdetään. Mitäs me juhlataan? Power steppiä. Oi jumma. Jaas, kuinka paljon sä oot harrastanut tällaista jumppatoimintaa? Täytyy sanoa, että aika vähän. Tarkoittaa ei. Onko sulla, Jasu, minkäännäköisiä sellaisia rytmillisen liikunnan lahjakkuuksia? Jos täydellistä lahjattomuutta voidaan semmoisena pitää, niin siinä on äärimmäisen tehokas. Siis onko sulla siis täysin sama homma kuin mulla, ettei minkäännäköistä toivoakaan yrittää pysyä perässä? 2 vasentaa jalkaa ja molemmat väärinpäin kiinni perseessä. Joo. Seuraavaksi HP vetää Power Step-tunnin, jossa hän testaa, kuinka röyhkeitä liikkeitä Jasu ja Heidi uskaltavat tehdä. Seuraava biisin meille vetää vieraita ohjaaja HP. Seinäjoelta. Ole hyvä HP. Kiitos ja tervetuloa. Otetaan ihan tällainen teille tuttu ojentajapunnerusasento. Ja sen jälkeen rauhallinen nousu ja rauhassa alas. Tehdään tätä eka 4 kertaa hitaasti. Nostat ylös, pidät koko ajan napa kiinni selkärangassa jännittyneen ja sieltä lantio ylös. Ja sitten tehdään kovempi setti, nimittäin nyt tehdään tää sama 10 kertaa nopeasti ja lähtee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hyvä. Ja sitten ylös. Sitten tulee kaikista haastavin liike. Jasu ja ei tulkaa te kanssa. Ota pari jaksoa selipatullissa. Hatsia. Täältä otetaan nilkoista kiinni. Ja sen jälkeen tehdäänkin punnerruksia. Ja 5 kappaletta ja pari vaihto. 5 punnerusta ja sit menee. Hyvä. Hyvä, jes. Ensimmäinen. Toinen. Hyvä, ei paina. Ja vielä. Jes. Hyvä. Vaihto. Ja punnertaa lattoa alemmas. 2, 1 ja vielä 1 jakson. Yes. Kiitos. Te ootte ihan mahtavaa. Sakki mahtavaa. Jasu ja Heidi, että tekin lähdette täysillä mukaan. Me kiitämme ja kumaraamme. Kiitos ja anteeksi. Jatkakaa te täällä vielä Power Stepin parissa. Me jätetään teidät rauhaan. Kiitos ja moro! Jasu ja Heidi yrittävät seurata HP:n härskejä liikkeitä, mutta heidän suorituksensa oli kuitenkin liian jäykkä. Seuraavaksi HP testaa, missä Heidi-äidin rajat oikeasti ovat. Tehdään pikku ylläri perheen äidille, eli Heidille. Annetaan sinne vähän iltapalaa. Selkeästi se tarvitsee vähän proteiinia ton kovan urheilusuorituksen jälkeen. Hetkonen, tuo yrittää karata. Hillon päälle ja sitten kansi kiinni. Täydellisen näköinen hillomukki. Eikö? Musta siinä on noita tekemättä. Ne on jo. Kuule, nää on ihan kaupan tänne tekemään. No, kiitos. tuntuu, että siinä on rikko. Missäs te nukutte? Kuova. Isossa huoneessa. Moikka! Isossa huoneessa. Me nukutaan teidän huoneessa, te nukutte pihalla kuistilla. Ei. Aika erikoista, mutta kyllä he käy. Tän katolla.
Joo, tää on ihan fiksuja ideoita. Eihän se pahaa. Me nukutaan talossa. Mitä nyt? Uusia muotoja. Joo, Megan söi sitä munkkia siinä, että nyt täällä on joku tässä on joku tahmea kohta, mutta mä syön tän, en mä kehtaa tässä aikaa. Mä mikään tällainen hieno helma on. Ja sitten mä purasin uudestaan, että ei nyt ole toinen, ei nyt liikkuu joku. Mä katsoin, kun sä otit munkin pois suusta ja sulla tarttuu yksi mato huuleen. Sä mikä tohon on? Joo, ällöttää, mutta kiitos. Mä syön munkkeja enää. Tästä alkaa tää dieetti. Ja sut näytät kato noille pojille, että mitenkä niitä oikein syödään. Otat siitä Ei, nyt ei kyllä pysty motoa syömään. Vähän Niko uskaltaa. Iso poika. Yes. Ja sitten pureskelemaan. Vanhempien heittäytymistä lähdetään huomenna hakemaan tältä meidän missiolta, että ne pääsisi siihen niin kuin lapsen tasolle, että ne olisi niin kuin kaikki sellainen samalla levelillä ikään katsomatta ja vetäisi niin kuin samaa hiileen. Jaa, no jos ei ne teille maistu, niin kyllähän mä voin vetää ne loput. Paha. Niin kuin huomattiin tuossa iltapalapöydässä, että isä ei syönyt matoa, niin kyllä mä luulen, että meidän pitää tehdä jotain, että saadaan tää kelkka kääntymään ja isä näyttää, että missä ne niin kohon ne sit oikein on. Ja äiti samaten, että kyllä meillä on selkeä missio. Dudesoni ovat nyt tutustuneet Voipion perheeseen. Yön jälkeen he ottavat komennon ja kaikki tulee muuttumaan. Mutta sitä ennen Voipion perheen toiseksi vanhin lapsi, Aleksi, järjestää Jarpille öisen yllätyksen. Saakeli, et tiedä, että tuli niin lujaa naamaa, että niin nenä otti kakkuun suuhun. Kyllä tuo navigaattori tilttasi. Entä tää Lohjan sairaala? Mistä se on? Ei nyt se karkas. Dudesonit ovat muuttaneet 2 päiväksi Lohjalle Voipion perheeseen. Perheen lapset ovat rämäpäitä, jotka pitävät vanhempiaan nössöillä. Dudesonien tehtävänä on saada vanhemmille enemmän kunnioitusta lasten silmissä. Nyt Dudesonit ottavat vallan talossa ja kaikki tulee muuttumaan. Ei Jukka ja mennä niin 2 sekuntia! Oli kaikki tänään olympialaispäivä, sen pitää lämmitellä, haara perusta 300! Kauan komisaati aamusta! Ei, aivan perheen nousu